ollaan nyt tässä tehtaan koululla Portaikossa, joka on aika lailla kaikille varkautilaisille tuttu. Varmaan jo, lähes jokainen niin niistä nykyisistä varkautilaisista kuin myös niistä edesmenneistä varkautilaisista on näitä portaita joskus kävin. Tässä Portaikossa on yksi mun aivan ehdottomasti suosikkipaikoista Varkaudessa. Ja yksi mun mielestä niin kuin hieno yksityiskohta täällä on tämä pylväs. Ja tämä pylväs on sellainen mun mielestä varkautelaisen yksi tärkeä symboli, vai niin hassulta kuin se kuulostaakin. Tuo pylväs on kulunut tästä toiselta puolelta ihan litteeksi. Ja se, että kun mä mietin sitä, että ketkä kaikki ja kuinka moni varkautelainen on ottanut siitä vauhtia lähteekseen maailmalle ja elämään, eli se, että kun tästä portaista on juostu ja otettu tuosta pylvän päästä kiinni, niin kaikki ne tuhannet varkautelaiset, jotka siitä on kipittänyt, niin kun ajattelee, että missä ne on ja mitä ne tekee ja mitä ne on tehnyt, niin se on jotenkin mun mielestä hieno tunne, että me voidaan olla tässä samassa paikassa ja ottaa vauhtia siitä samasta pylvään alasta. Tehtaan koulu on tällä hetkellä, niin kuin kuuluu, hiljainen. Kaikukin vähän tässä aulassa vastaa, koska täällä ei ole kauheasti mitään. Mutta tavoitehan on se, että tästä tilasta ja tästä rakennuksesta saataisiin elävä, iloinen, kutsuva paikka varkautelaiselle olla ja tulla tänne vanhaan Varkauteen ja viettää täällä aikaa ja toimia täällä yhdessä meidän kaupungin toimijoiden ja yhdistysten ja eri tasoisten eri toimijoiden kanssa. Meillä on hankesuunnitelma museoiden ja Soisalo-opiston kanssa yhdessä tekeillä ja oikeastaan jo kohta päätösvaiheessa ja tietenkin toivotaan parasta siitä, että tämä rakennus peruskorjattaisiin museoiden näyttelytiloiksi myös. Ja opiston kädentaitojen ja lastenkulttuurikeskus Verson käyttöön. Näillä toimenpiteillä me saataisiin tähän tilaan ja tähän rakennukseen lisää toimintaa, viihtyisyyttä ja aktiviteettia ja syy ihmisille pysähtyä ja viettää aikaa tällä alueella. Me halutaan, että tämä rakennus, joka on kauhean merkityksellinen varkautelaisille, olisi elävä ja kaupunkilaisille olisi oikeus tulla tänne sisälle. Tällä hetkellä se ei välttämättä sitä ole, mutta toivottavasti ja tulevaisuudessa se sitä onkin. Eli avoin tila kaupunkilaisille ja avoin tila kulttuuriperinnölle myös ja kulttuuritoiminnalle yleensäkin. Myös tästä asiasta. Eli tehtaan koulusta, joka tietenkin isona kiinteistönä tässä keskellä aluetta on tärkeä, niin voitte tulla keskustelemaan 20.3. tuohon vanhalle postitalolle myös tärkeä kiinteistö tässä vanhavarkausalueella. Osoite on siis Vaalinkatu 8 ja 20. maaliskuuta järjestetään työpajapäivä tai ilta kello 18 alkaen ja sinne toivotaan kaikki varkautelaiset ja vanhasta Varkaudesta kiinnostuneet. Tulkaa paikalle kertomaan, ideoimaan ja haaveilemaan vanhan Varkauden tulevaisuudesta. Kiitos.